اینجا امروز برنامه مکتب 21 سرود سال نو رو میخوانم، یعنی کریسمس و آقا سروش از ما اینجا هست. امروز میگه بگذار برم ببینیم چی میشه. برنامه اجراش ندیگم. سالون مکتب برنامه میگرن اینجا. دستمتر شروع مکتب بچکی چای. یک نیم ساعت بعد دیگه شاید برنامه اجراش کنه. یعنی سالون مکتب اینجا برنامه اجرا میشه. Işte de benim kulağımın oldu. Yolu kulağım. İkinci barnamız yavaş şuru işte. Grup amat برای خواندن. آره نه اینجا پیش مردم نیست داره برون اونجا خب ولش کنم Lämpimästi tervetuloa Lintulammen koulun joulujuhlaan. Juhlan aloitti koulun kuoro amerikkalaisella joululaisella laululla Yksikkökynttilä. Kuoro on kokoontunut kerhotoimintana 5 kertaa päämääränä laulaa kauniita jouluisia ja talvisia lauluja joulujuhlassa. Seuraavaksi kuoro esittää vielä 2 kappaletta. Jari Huvilan säveltämän kauniin kappaleen Tuuli uinahtaa sekä varmasti monelle tutun avaruussävelmän Lumiukko-elokuvasta.
Christmas. Ilman niitä ei tule joulu. İzleyince köşkü üstüme almayacağım. Kızım ben yedim. Arıyor. Mum arıyor, çay mı arıyor? Joka kasvaa toinen pullassa, myydään pullassa, kanorauda pähkinä halkaan. Pyrkisää värinällä, pyrkisää kaverin mukaan. Taitoja, iloisia retkiä ja lukuisia hetkiä. Tullaan nyt tullaan, kas uusi juhla näin. Me saavumme Piparkakkusaaresta päin. Kun tonttu ja pukki jäi seurastamme pois. Ja Piparkakkuhossua nyt ikävöidä pois. Siiravilta maistun, ruska on värini ja uunissa mä paistun. Karamellinapit rinnustelin koristaa, joulupöytän aattona minut muiden kanssa laitetaan. Tullaan nyt tullaan jo lapsukaisen luo. Ja piparkakut suuret saa pienokaisen tuo. Myös nisset ja nasset niin herkulliset on. Ja piparkakku-ukkokin on aivan herraton.
piparin tuoksu. Nyt tulla, kas rinnatusnet näin. Me saavumme Ikarkakkun saaresta päin. Ja ruskeita olemme kaikki vaan. Me silminä on rusinat ja halut kallellaan. Virittäytyä joulutunnelmaan niin kodeissa kuin koulussakin. Ikkunoihin ripustetaan jouluvaloja, joululaulut soivat, joulukalenterin luukut avautuvat ja joulupukille lähtee toiveikkaita kirjeitä. Mutta mikä onkaan se joulun tärkein asia, joka luo joulutunnelman? Onko se kenties kynttilät, joulutähti, joulukalenteri, joulukuusi vai lähettämäsi joulukortti? Tässä seuraavassa 3-4 C-luokan näytelmässä tulee jopa kiistaa siitä, kuka on joulun tärkein hahmo ja kuka on kanssa, joka saa aikaiseksi joulutunnelman. Vai olisiko joulutunnelmankin takana yhteishenki ja yhteistyö? Kuunnelkaa minua ilman minua joulukortteja, joissa kaunis ja kimaltava. Lapset ihailevat minua, ihmiset parisivat minut, ja ilman kuusta joulupaita ei tunnu oikealta. Minä olen jouluisena. Ei, minä olen tärkein. Kun lapset haistavat minut, heidän kasvonsa kirkastuvat ilosta ja koko talo täyttyy makeasta tuoksusta. Joulun maku ja tuoksuajat olisi mitään ilman minua. Kuunnelkaa nyt, minä loistan kirkkaammin ohjeen kaiken katseluisen. Ilman minua edes vanhentuisi ei näe oikein. Olenkin muistaa ihmisiä jouluviloista toivosta. Minä siis olen kaiken. Lapset rakentavat minut pihalle. He nauravat, he leikkivät ja juuri sivuiksi joulutuntoisesta. Tätä kaaressa ja tuokset ovat kivoja, mutta ilman minua. Lapset eivät leikkaa. Tarvittukaa nyt kaikki. Minä tuon lämpöä. Me esim. talvet.
joulua. 1-4 K-luokan animaatio kertoo joulupukin suuresta etsintäoperaatiosta. Saadaanko joulu pelastettua?
konuşmaya yapmasın. On aamu ennen jouluaattoa. Korvatunturi on täynnä kiirettä ja tohinaa. Tontut paketoivat lahjoja ja porot venyttelevät ennen suurta matkaa, mutta yksi asia ei ole aivan kunnossa. Joulumuori ei löydä puhelintaan ja ilman sitä joulu ei voi jatkua. Kännykkä! Missä se on? Taskut täynnä pipareita, mutta ei puhelinta. Oletko katsonut kaikki taskut? Ehkä söit sen. Joulumuori ei syö puhelimia. En ole koskenut siihen. Olisin ehkä nukkunut sen päällä. Minä tarkistan taudin. Mietitään, missä se on käytetty. Tehdään etsintäsuunnitelma. Ensimmäinen sääntö, järjestelmällisyys. Kuulen kilinää jostain. Tontut ja porot hajaantuvat ympäri korvatunturia ja jokainen etsii puhelinta omalla tavallaan. Jotkut järkevästi, toiset eivät niin järkevästi. Missä käytit puhelinta viimeksi? Soitin joulupukille kaakausta. Sitten se on jääkaapissa. Ei puhelimia säilytetä jääkaapissa. Minä etsin tallista. Minä yritän pysyä hereillä. Tarvitaan ruokakaupalla. Merkitsen karttaan etsintäpaikat. Nyt kuuluu ääni selvästi. Taavi seuraa äänen suuntaa ja kutsuu muut tontut mukaansa. Pian kaikki seisovat suuren kirje- ja lahjasäkin ympärillä. Se tulee pöydän alta. Täällä on säkki. Nostetaan se. No jopas, istui sen päällä. Onneksi löytyi. Merkintä. Ensi vuonna parempi säilytyspaikka. Turvavyö puhelimelle. Voin kantaa sitä. Olisin nukkunut sen kanssa. Toivottavasti et lennossa. Puhelin on löytynyt ja joulu voi jälleen jatkoa normaalisti. Lahjat, listat ja porot ovat valmiita matkaan. Jokainen tonttu huokaisee helpotuksesta. Nyt kaikki on valmista. Kiitos kaikille. Yhteistyöllä selvitään. Näin jouluna kuuluukin. Aikataulu palautui. Otan varmuuskopion. Otan varapipareita. Nyt palaan töihin. Nyt korvatunturilla on rauha. Tai jos Poro-Pekka nukahtaa. Tunturilla soi, työt ne sujuu taas. Kun kukki löysi luurinsa, nyt kaikki iloitsee. Tontut ahertaa ja minä nakertaa. Lasten lahjat sujahtavat joulupakettiin. Kulkuset, riemuin herkkäilee. Talven valkojuhlalet ne ilman leijailee. Kulkuset, riemuin herkkäilee.
vietetään ympäri maailman eri tavoin, erilaisissa tunnelmissa ja maisemissa. Kutosluokkeen esitys vie meidät kuupalaiseen joulutunnelmaan, kun 6 AB esittävät joulumambon. No niin, kiitos erityisesti esiintyjät ja paikalla olevat kutoset, porlaiset ja jo ehkä kotiin lähteneet osa porukoista 4 ja 2 ja osa jäi oottelemaan tänne vararehtori Jari Kinjäkkinen tässä äänessä. Ja meillä alkaa tää syksy olleen paketissa pikkuhiljaa koulutyön osalta ja matikatunnit ja äikentunnit on ensi viikon jälkeen paketoitu. Mutta mitä me tänä syksynä muuta ollaan tehty, niin meillähän on koulussa paljon näitä tunne- ja turvataitoja käsitelty ja pieni retkiä tehty niiden koulutyön lisäksi. Ja erityisesti tämä joulujuhlat ollaan monta viikkoa jotenkin harjoiteltu näissä 2-6 ja itse hyvin pienen koulun tuolla monta kymmentä vuotta sitten Oulaisessa käyneenä, niin aina koko kylä kokoontui. Meillä oli 50 oppilasta koulussa, niin
joulujuhlat ja muut juhlat, niin se oli semmoinen yhteisöllinen tapahtuma. Ja sieltä on mulla lämpimät muistot. On tullut laulettua Tirnapoikana aika monta kertaa siellä ja muissakin rooleissa. Ja ne on niin lämpimiä muistoja. Mä toivon, että me halutaan niin opettajien kanssa säilyttää tätä juhlaperinnettä täällä. Että se on kuitenkin, mä väitän, että tämäkin ilta jää monelle lavalla olleesta erilainen mieleen kuin se 27. marraskuuta ollut matikan tunti tai joku muu. Eli näistä jää niitä mahtavia, tietenkin jännittää ja pitääkin jännittää ja siitä kaikki on selviytynyt ja älyttömän mukava juhla oli meille myös päivällä ja tänään myös. Erityisen paljon jäi mieleen tästä HUPSista. Siellä oli tulevia koululaisia täällä ja tuli moikkaamaan. Meidän lauantai-työpäivä oli tosi kiva, silloin monet teistä oli paikalla. Ja silloin sekin oli sellaista yhteisöllisyyttä, jolloin vanhemmat näki toisia ja mekin nähtiin puolia toisin myös opettajat teitä vanhempia. Ja erityisesti kiitos kotikoulun toimikunnalle, joka silloin oli mukana ja järjestänyt kalenterimyyntiä ja Halloween-tapahtumaa. Ja arvoa ei mitata rahassa, vaikka sitäkin on ihan hyvin tullut, joka sitten käytetään tietenkin kaikki oppilaiden hyväksi, mutta arvo mitataan siinä, että te kokoatte yhteen porukoita ja tämän alueen ihmisiä. Koulun katon alla tai tuossa lähimaastossa, niin se on iso arvo. Siitä tulikin mieleen, että niitä rahoja käytetään sitten ensi vuonna niin oppilaiden hyväksi. Ensi vuonna on Oulu 2026 kulttuuri. Pääkaupunkivuosi ja se näkyy myös koulussa. Matematika hakemisuud, väinen parlamentin skolboard, matkalboard, Bollywood ja kasrosh, mahsogul ja kasrosh.